No, decapotti mai. Naaka. Tsumppaa tsumppana toimii kultakatrina tumma paahto. Paahtoaste 3. Joo, onpa ollut keli tossa. Kolmas päivässä joku 4-5 tuntia auton lumihommis. Ja onneksi tänään tuli ajokeli vähän paremmaksi. Täällä tuli varmaan yli 30 senttiä lunta kolmas päivässä. Niin. Sitten noin vodelma tuorejuusto hässäkkä. Jumpan himo. Kun on hyvää. Joo, sitten Prisman kasseja ja täys maitoa, sitten Arla kevyt maitoa, pikariukurtti Rainbow, pikariukurtti Arla, pari rahkaa, Rainbow Appelsini mehu, Felixin Välimeren salaatti kastike, kotimaista kirjalohikeitto, sarjoista kanakeitto, Snellmani Edwardti, riisipiirakkaa, pitkästä aikaa Kariniemen kananpojan minuuttipihvi, yrtti, valkotsipuli, karbonaari pastaa, sitten salaatti, hässäkkä pussi, reissumies kalva leipää, appelsiini, sitten Snellmanin pippuri meetwursti, sitten emmental juustoa, sitten pari känttipizzaa, erinäköistä juomaa, sitten omistuksen WC-raikasti ja tämmöisellä säkillä mennään tää viikko. Ja tämä säkki oli 56 euroa ja semmottiin. Tuo on niin kauheas kunnos nuo sivutiet ja parkkipaikat kaikki, että joo, sitten katsellaan herkut. Fraser Remix, iso karkkipussi, sitten Pokenin kanalipulloa, Rainbow suklaajäätelöä, Minnille kissan hiekkaa extra ja sitten Viskassin kanasteriilimuonaa ja kolme tönkkää kurmea tomaatti, hässäkkä, liha, jotain juttuja. Ja joo, tossa oli varmaan, meniköhän tossa nyt 6 päivää, ettei käynyt kaupoilla, kun oli niin karseet kelit. Sitten tuli tuo kahvikeitin vielä hinkattua tossa. Aika hyvin lähti. Joo. Sitten tuli toi WC:n toi peilikaapin siivous ja se on kaikki särmästi. Ainakin jotenkin. Joo. Tuommoista pikkuhommaa on niinku koko ajan. Niin. Vaikka niinku koko ajan tekee kaiken näköistä täällä kotona. Joo, ei siinä muuta kuin oikein hyvää viikkoa taas kaikille. Ja joo, ei siinä muuta kuin oikein hyvää viikkoa ja tsemmoraa.